vasen 7, pimennossa ahdas lopussa. Heti oikea 4, pitkä älä. 30 vasen 8, älä kivi. 60 vasen 3, heti oikea 8, älä kivi. Jatku oikea 2, pitkä, pidä oikealla. 30 sumppu, oikea 5, älä. Jatkuu vasen 5, ahdas. 30 oikea 5, älä. 50 yli nypyn, paro, oikea 5, ahdas, sumppu. 20 paro, vasen 5, ahdas, heti oikea 6, kirraa 7, älä sumppu. 30 pomppu, vasen 9. 30 oikea 9, ahdas lopussa. Jatkuu vasen 5, heti oikea 5, kirraa 6, älä. Jatkuu risteys vasen 6. Heti paro, vasen 4, paha sumppu, heti vasen 7, älä kivi. Heti oikea 3, kirraa 7, äkkiä. Jatkuu sumppu, vasen 4, soraa. 80, paro oikein, 50 hyppy, tosi ahdas, jarru. Jatkuu oikein 9, tosi ahdas. Heti vasen 3. 100, hae vasen 3, pitkä, pysy sisällä. 20 vasen 1. 150, linja vasemmalle, oikea 5, ahdas. 150 maali.